Hey, Lukas kutsuu jo. Joo, täällä on tämmöinen uusi harrastus sairaana lenkkeily. minä olen terve ja minä paranen perään. Sanottako, että puolikuntoisena? Joo, rupesin suomeksi sanottuna taas niin paljon vituuttamaan. Siis tämä jotenkin tämä kuppa. Ihan niinku... Ihan tuli semmonen uhma ja... Että vaikka kuolen tänne, niin sitten pään kuolloo tänne lenkille saati. Mä tiedän sen makkailuhommankin, jos sitä rupeaa sitten... Nimimerkillä kokemusta siitäkin. Saat maata vaikka monta vuotta siellä, kun... Mä sitä tauttia ihmettelet. Persetti. Mukava kyllä kävellä. Pikkusen otin tuossa hölökkää, ei pikkupätkä. Ei vitsi, tää tuntuu taivaalliselta. Nää niinku joku alkoholisti on siis saanut pitkästä aikaa pitkän huikan viinaa saat. Eli varmaan niinku jotakuni siltä se tuntuu. No ei tässä passaa nyt ruveta vielä ihan tosiaan hölmymään. Lakkaa semmonen aika niinku liejus jäin nämä polut, että alkkahan tuo räkä irrota perisetti. Se on hyvä merkki. Joo, ei oo vielä sille mitkä maailma paras olo. Täyttäkö taas pikkusen hölökkä? Ei se silleen niinku mikään niinku kuolemansairas olo ova. Ai vitsi. Oh. Tuntuu niin mukavalta. Oh. Tää on sairaus, katse on tämä. Liikuntasairaus opiske. Joo. Mutta ei katsina mitään tämmönen vain tältä, että... Still got the shoes for you. Nää on fitteistä täytyy sanoa, että... Tässä kun on makkailu, niin... Tuntunut ihan järkyttävän pieniltä. Mä en tiedä, että... Siis ne on pientä kokkoa, mutta sitten ne rupee pienenemään vielä niin käytössä jotenkin. Ei kyllä taittaa... Seuraavaksi mennä... Mitkä ne on Salomonin speedcrossit, eikö mitkä ne on? Saakuri. Ja sopivat ostaa. Johka tässä jostakin. Rahnulit siihen löytyy joskus. Joo. Mutta tämmöstä. Tämmösiä tuntemuksia täällä. Joo. Joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta. Nothing else. Matter. Ei Ville eläintä voi sulkea häkki. Eiku miten ne mennään ne laulunsa. Ei voi. Itse asiassa mukava tulla juoksemaan lampun kanssa pimmeessäkin. No. Vielä sitä kerki. No niin, ei mitään. Kaikista huolimatta hyvää viikon jatkoa ja rauhaa ja rakkautta. Ja minäkin koitan saada täällä hermoni lepäämään. Vaikka on matalat, hyvinkin matalat värähtelyt hetkittäin tässä. Mutta niin se pitää välillä olla. Mutta kiitoksella vastaan. Joka ei oikein aina siltä tunnu. No niin, katsotaan.